No niin, ostosten esittelyä. Joo! Jäätelöä. Virosta ostettua. Niin on heat. Jäätis. Mm-hmm. Sitten oli suolatikkuja. Joo. Herralle suklaata. Hyvä, kiitos. Surtanu paljon. Aita. Leipää. Leipää. Sai jo. Sai. Chai. 2 kookosrahkapatukkaa. Hapankaalia. Nam. Jotain makkaraa. Joo. Se ottaa lauantai-makkaran tapasta. Herra Kalev Karkkin Niin, tehtaan suklaatia. Itselle tämmöstä suklaata. Eka nuudelisoppa, kananuudelisoppa. Toinen kananuudelisoppa. Anna oikein hyvä isku. Kanapihvejä. Joo. Sitten jotain tällaista. No ravun tapas jotain surimoita. Se on surimo nimeltään. No krapkap. Skap. Näin. Siinä ne on. No niin. Hyvä. Surtanu.